Moi, me ollaan Orimattilassa, mä tulin vähän aikaa sitten tänne ja mulla on muutama CC-kisa takana, sit pari Kärmestä, missä ajetaan joukkoina, mutta tää Orimattilan kisa, tää on mun elämäni ensimmäinen, siis oikea enduro-kisa, missä ajetaan yksilönä. Täällä on erikoiskokeita ja täällä on siirtymiä ja sitten jotain semmosia aikapysähdyksiä. Mä voin sanoa, että mulla on about näin monta kysymystä ihan vaan niinku käytännön asioita jännittää se, että miten jos mä ryssin tämän homman pelkästään siihen, että mä en osaa näitä perusjuttuja. Toisaalta se on makeeta, kun ei osaa jotain, että noi perusjututkin on ihan hakusessa vielä, että se on osa tätä jännitystä ja mä en tule koskaan enää pääsemään tähän fiilikseen takaisin, koska tää on nyt eka kerta ja seuraavalla kerralla sitten mä tiedän jo nää jutut, eli toisaalta tää on tosi siistiä. No niin, ensimmäinen etappi on suoritettu ja mä oon pystynyt Tää oli ensimmäinen erikoiskoe, mä oon ilmoittautunut ja nyt pyörään ja nyt oikeesti se on niin monta paperia ja niinku tarraa ja muistuttaa se ja toi, niin no katsotaan, mä menen tonne katsastukseen ja katsotaan, että onks mulla kaikki mukana. Mut siis todennäköisesti tässä on kisan jännittävimmät hetket. Onneksi tätä jengiä, joka neuvoo, siis kaikki on niinku silleen, että jos tarvii, niin ottaa kädestä kiinni, että kollainen tuntuu tänne. Mut pitääkö mä ottaa joku paperi mukaan? Ei, rekisteri on. Siis rekisteri? Mitä? Se on tossa. Mulla ei vielä mattoa. Onko sulla kuin vedetty silikoonia täyteen noin? Mitkä? Mitä? Ai niin ne ponderi. Niin, oot sä tänne laittanut? Putsataan vähän tässä, niin sitten kato putsataan. Okei. Varmaan putsatuakin lisää. Eli millä mä putsaan se? Miksi se on ihan tuollaista vihreätä? No kun siinä se on pitkä tarina. Ja tää valkoinen täältä. Joo. Onks mulla nyt kaikki? Niinku mitä vielä? Oletko laskenut ATL? En! Mä en tiedä mitä me lasketaan, mutta meidän pitää laskea kohta. Yhdessä lasketaan. Eli mitä Tämä on sinun lähtöaikasi. Eli 10.06. 10.06. Sitten ensimmäinen se väli, eli nyt tästä, kun me tullaan huoltoon tänne, sen jälkeen on AT. Mutta nyt mä laitan teipin, mihin mä laitan ton 10.06. Eli laitat siihen L, eli lähtö, Niin. 10.06, sit laitat AT2, 11.31 ja sitten M. Mun pakko kysyä oikeesti. Tähän mä haluan, jos mä oon eksynyt metsään mieluiten. Jos metsään haluat mennä nyt, niin takulla yllätyt komulainen siellä. Ja vissiin kymmiltä alkaa sataa. Joo. Ei pölise. Ei pölise. Okei, mites nää laitetaan? No, tuolla varikolla. Aha, ai. Tänne ilmanohjaamen sisäpintaan. Voitko auttaa? Kyllä me voidaan siinä auttaa. Se... Mutta viekö mä Ei eka muuta tuon? kuin soitto vaan. Mene läpi vaan. Niin, mä soitan 112. Soitto vaan. Joo, eli mä otan nää irti. Se on siitä. Ja Ja onko väliä kummin päin? no kun ei sitä saa kuin toista. Niin, ei, mutta ei, joo, ei joo. ole väliä. Siinä vaan. Tänne vaan. Siinä missä on ihan suora osa. Kysymysten määrä on rajaton. Laitaks mä tähän? Vai se tonne eturiviin? Laita sitä vähän eteenpäin. Niin justiinsa. Nopeet syö hitaat. No niin, me itse alkaa pukemaan. Nähdään kohta. Heippa!